Voisi sieltä piti tulla perä. Sen verran on viimeinen. Mitä? Miten menisin kahvaa? Simosta ensin. Palo. Kärki eteen ja yksi Niko Ahoksi. Ja pallo putoaa. Pitää nähdä takarajan tuntumaan, mutta sillä ei. Se veti jos lähti, niin... Ehditä tällä kertaa. Ei. Veti jos lähti, niin Laitonen homma mittaan, vaikka tuli jo kakkosen. Se Harri Laamanen. Harri näpyttelee. Se oli nätisti. Kakkoselle. Ei, Pasi tullut näköjään takaisin. Sitten mies nostaa itse koppia ykköstaipaleelle ja haavat kun siitä tulee. Mikä tuossa on taktiikka? Ei kehtoo juo. Sehän on kentän päältä, missä puottaako se vai ottaako se pois. Ei halua kato juosta. Eikö juoksijoita pitäisi olla? Mennään vähän juoksia. Niin, mutta sekin, kato, ei ole pakko edetä, kun ei ole kenttä täällä. Niin, tietysti joo. Että jos on hyvä kärkimies tuolla, niin saap sitten se tehdä rauhassa. Saap sen Saap tehdä omat ratkaisut silloin, kun haluaa. Lähteä silloin. Ei ole pakko lähteä. Niin. Se on hyvä. Sitten ja siitä kotijoukkueen kesällä. Kokkeile! Ei uskaltanut lähteä kotiin. Ei, mutta ei ollut ykkösmieskään herreillä tuossa tois pysäytti. Luotti toiseen mukaan. Kolmas mies otti pesälle, että heitto tullut sinne ja ykkösmies ei kun se ei. Ykkösmiehen piti, kun heitto tuli ohi, niin lähti ottamaan palloa vastaan. Ei se minun vika ole, kun se ei minulle ollut se heitto. Se on se lähtökohta. Tämä oli se taktiikka tähän. Tietin, että sillä hyvä lyöjä kato, niin on mahdollista. Nyt mä ensin sanon, että nyt se riisti tullut. Ei. Nyt Juuso tuosta ihan kakkosrajan pintaan. Etulaiton. Ja sitten nostetaan ilmojen teille. Ja tämä pudotetaan näin. Ajo lähtö ja sitä Laittu niinku pattolle. Uusi Siitonen. Niin, pakko raportti hyvä lyöjä aikaa päästään siitä. Joo. Häkkänen tulloo lyhkäisellä tuossa. Täällä on jonkun hiätsi pellossa. Epäilen. Kumma. Tuolta vähän tuommoinen käykillä lyönti. Näkyy tuolla syvemmin kuin ja tienposkessa ole. Valo ja samalla haavat eteniälle. Sitten se voisi olla tilanne. Nythän oli Harvemmin tähän aikaan tuota hautaisia huomista.
Eikö ne pidä nykyään 8? Nyt on ollut niin paljon lippupuolitangossa terveyskeskuksella melkein Kuunnellaan soippa ne molemmilla kellolla vai yhden. nyt on näkyy ollut sinne Mäntytiellä, kun se on lippupuolitangossa nyt. Nyt on pien kello. Kyllä se on yhdelle. Monta näitä on kaikki 4 joukkoa jo nykyään. Ei, kyllä se 2 kellolla soittaa. Voipa olla haukka. Ja pallo Toiset vasta iltapäivä. Siinä näkyy tuossa kakkoselle saakka. Kesällähän siellä on ollut sydämen kuva kyllä. Se mielepäin, että se on huono. Pyhä. Tuolla Harjun tiellä 8. ilmoitti, että kauppias hoitaa homman. Koko kauppiaspahan se on. En tiedä. Niistä ei ole semmoinen oranssilainen, onko joku kummer vai mikä. Siinä on tyhjiä päijätölökkiä viiti perässä. Sitten jos on kylällä pyörissä. Ai joo, no sit ne oli jo vihkinyt. Nyt sitten on hautasta. Ja Tomitia nyt niputetaan siinä. Ykköselle etupesä täynnä. Lyömään. Jokeriosastoa Unkari Markku Tolvanen. Vielä kehissä. On, mihinkäs vanha mies tavoistaan piässä. Kankari näyttää mallia. Miksi ota pois? No. Aito ensimmäinen. Ja kopiksi kantaa Markun lyönti näin valoja riittävästi. Kesälohko tulee toisen tasoittavalle tilanteessa. 0 kotijoukkueelle. Tolvanen on kuitenkin siinä kummasta kykenee pelaamaan. Se on välillä lentopallon kyllä lopetti sanoa. Se on kato lentopallo toinen erikseen sekä polovia. Ei se polovi, se sanoo, että polovi on tykkää. Sekä polovia paljon.